friends, se on Elias Auvinen täällä ja nyt ollaan sitten taas Kirpien haasteen parissa ja se on nämä Brain Blasterista tikkarit. Ja mikä tästä tekee erikoisen, että no, ottakaapas kun minä näytän. Mikä tästä tekee niin erikoisen? No menisitkö? Kiitos. Hieman paremmin, no niin. Sen. Ja täällä on. No. Yllätys täällä on. Tikkari. Ja tää ei oo kirpeetä tikkari. Tämän näköinen. Tää on omenan makuinen. Niin tuossa lukee. Apple. Ja se mikä tekee tästä erikoisen. Täällä sisällä on tämmöistä jauhetta. Täällä paketin sisällä. Ja se jauhekin on minulla omena. Joo. Tässä on idea se, että tässä on tämmöistä jauhetta. Nyt tässä on ihan reippahasti. Ja tää on tämmönen pikavideo tässä vaan, että testissä nämä. Ja voin sanoa, että tämä on kirpetä tämä jauhe. Tää ei yhtä kirpetä kuin tällainen karkki, koska se mitä maistuu pelkästään, niin ei oo hyvä. Ja tässä on ideana vaan se, että tässä on tikkari, jonka päällä on eka kirpeitä. Ja sitten täällä on jauhetta. Kun on joku tietyn makuinen ja ai. Tikkari, omena, kirpeysjauhe, omena. Ja se on vaan se juttu, että imeskää tikkaria. Ja mä voin näyttää mitä tässä on. Sitä on tuolla. Ei saada näkyä oikein hyvin. Siellä sitä on ja semmoista aika tipaattavaa kampetta, että ei oo ihan sokerimaista. Näitä saa eri makkuina. Ja tosiaan saa sitten mansikkana, omenana, mikä mulla nyt on, ja sitten saako näitä nyt mustikkana. Ja tämä video oli sitten tässä, että se on moi moi, koska tää oli vaan tämmönen pikku video. Moi!